Miten sä, Lauri, näet, että työnantaja kuvaa nyt voidaan lähteä kehittämään, olisi sitten pitkä tähtäin tai lyhyemmällä tähtäimellä, nyt kun ollaan tässä tilanteessa? Varmaan kaikki lähtee niin kuin tietyllä tapaa sit pitkästä tähtäimestä, eli organisaatiolla täytyy olla niin kuin joku tarina, joku visio siitä, että mihin ollaan menossa, riippumatta siitä, tuleeko tämmöisiä ulkopuolisia shokkeja, riippumatta siitä, miten pitkään ne kestää. Eli se pitäisi olla niin kuin hyvin kirkkaana mielessä, että mikä tämä organisaatio on, miksi tämä työyhteisö on olemassa, mitä me tavoitellaan, minkälaista hyvää me tavoitellaan. Nyt varmaan poikkeusoloissa korostuu aika paljon, miten ikään kuin aidosti kohdataan niitä vaikeuksia. Ja me ollaan jonkin verran puhuttu täällä duunitorilla tämmöistä resilienssistä, eli siitä, että mikä on se organisaation kyky kohdata ja sopeutua uusiin tilanteisiin. Mites arvot? Mikä merkitys niillä on nyt? Arvoilla on merkitystä tilanteessa kuin tilanteessa, mutta niin kuin tämmöisessä tilanteessa varmaan monella tapaa punnitaan se, että voidaanko niiden takana oikeasti seistä. Ja silloinhan seistään oikeastaan aika vahvoilla jaloilla, että jos meillä on jotain kestävää siellä pohjalla, niin me voidaan johtaa sieltä sitten toimintaa, mikä vie eteenpäin poikkeusoloissa ja osoittaa sen, että se, mistä ollaan puhuttu, on kaiken aikaa pitänyt paikkansa. Voiko tällä kriisillä olla paljon negatiivisia vaikutuksia työnantajakuvan kannalta joillain yrityksillä? Voi olla, mutta se totta kai riippuu aika paljon siitä, että millä tavalla se kriisi hoidetaan. Että kriisissä on aina myös mahdollisuus osoittaa omaa välittämistä, omaa inhimillisyyttä. Jos hoidetaan viestintä huonosti, niin totta kai se romuttaa työnantajakuvaa pitkäksi aikaa. Ihmiset kyllä puhuu keskenään, ihmiset vertailee kokemuksia ja totta kai näin voi tapahtua. Et varmasti viestinnän kannalta tässä on tietynlaisia mahdollisuuksia, jos miettii niin kuin erottautumisen kannalta. Eli strategisen työnantajakuvan rakentamisessa on kuitenkin kysymys aika paljon myös erottumisesta, että miten työnantajat erottuu osaajien silmissä ja se, miten kohdellaan työntekijöitä, miten viestitään näistä asioista sekä sisäisesti että ulkoisesti, niin varmasti tällä on merkitystä. Yksi tosi vahva viesti tässä tilanteessa on se, että jos pystyy kertomaan työn jatkumisesta. Ja mä puhun nyt työn jatkumisesta kahdella eri tasolla. Ensimmäinen on tämä organisaation resilienssi, se, että pystytään mukautumaan muutoksiin, myös semmoisiin ulkoisiin shokkeihin, jotka tulee yllätyksenä. Se kertoo tosi vahvasti siitä, että tässä on hyvä organisaatio, tässä on vahva kulttuuri. Työn jatkumisessa toinen tarina on oikeastaan sit se, että jos oikeasti on näkymää pidemmälle kuin tähän ihan muutaman kuukauden päähän ja tietää, että sen liiketoiminnalla on jatkuvuutta, niin nyt on mun mielestä aika kertoa siitä. Ja uskotaan itse siihen tulevaisuuteen, jotta sitten muutkin voi jollain tavalla valaa uskoa sitten sieltä. Ja ehkä yhteiskunnan tasolla niin tämä jälleenrakennus, joka tämän jälkeen varmasti koittaa, niin on myös iso työn jatkumisen aihe. Siinä oli meidän aiheet oikeastaan tällä kertaa. Kyllä. Pysykää terveinä. Hyvää työtä.